Oikein paljon tervetuloa kolmansille LAPE-päiville. Hyvää huomenta kaikille. Sieltä takarivistä peukutettiin, että kuuluu, mutta kun meillä oli muutama viikko sitten tässä samassa salissa LAPE-konferenssi, niin palautetta tuli, että ääni tahtoo siellä takaosassa vähän puuroutua ja säristä. Ja nyt rohkaisisin kaikkia siirtymään tänne eteenpäin. Täällä varmasti kuuluu paremmin. Voi ottaa ihan myös aamuliikunnan kannalta, että jossain kohtaa siirtyy vähän tänne eteenpäin, niin sekä näkyy että kuuluu paremmin. Hienoa. Eli meillä on tänään LAPE-päivä, jossa on kaksi isoa teemaa. Me keskitymme toisaalta lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnin seurantaan ja johtamiseen. Ja toisaalta sitten iltapäivän teemana on monitoimijainen ja monialainen arviointi. Näihinkin teemoihin liittyviä asioita oli esillä jo muutama päivä sitten lasten oikeuksien päivänä liikkeelle lähteneessä LAPE-uutiskirjeessä. Kuinka moni teistä paikalla olijoista on saanut LAPE-uutiskirjeen? Loistavaa. Aika monet, mutta oli myös joukossa vielä henkilöitä, joiden käsi ei noussut. LAPE-uutiskirje on mahdollista tilata. Meillä on tarkoitus, että ensi vuoden puolellakin LAPE-uutiskirjeitä julkaistaan. Niin menemällä STM:n sivuille, niin sieltä löytää kyllä linkin, mitä kautta on mahdollista ilmoittautua LAPE-uutiskirjeen tilaajaksi. Mutta sitten tähän päivään takaisin. Meillä oli sellainen ajatus, että jonkinlaisena virityksenä tähän päivään niin katsottaisiin varsin tuore ministeri Saarikon ihmevideo. Laitetaanko se video pyörimään ihan aikaa? Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma on mahtava juttu. Musta tuntuu, että sen sisään on nyt otettu mukaan paljon sellaisia toiveita ja tarpeita lasten ja perheiden palveluiden kehittämisestä, mistä Suomessa on puhuttu käytännössä jo parikymmentä vuotta. 90-luvun laman jälkeen, kun ennaltaehkäisevistä palveluista taloudellisista syistä eikä erityisen kauasnäköisesti luovuttiin, me maksamme niitä jälkiä nyt. Kaikkein ongelmallisinta on mun mielestä sellainen tilanne, kun yhteiskunta periaatteessa auttaa, mutta käytännössä hyvästä tahdosta huolimatta asiat eivät toteudu. Mä haluan sellaisen perhepalvelujärjestelmän Suomeen, jossa koskaan ei tulisi lähetetyksi pois ja aina ensimmäiselläkin yhteydenotolla saisi avun tai ainakin perustellusti ohjatun matkan eteenpäin palvelujen ääreen. Meidän koko homman idea pitää olla auttaa ajoissa, auttaa matalalla kynnyksellä ja yhdistää monen hienon ammattilaisen voimat niin, että lapsi ja hänen tarpeensa ja myös vanhemmuus ja sen tuki on aina keskiössä. Koko LAPEn oivaltavin juju on minusta siinä, että me ottaisimme palvelut myös sosiaali- ja terveyspuolelta mukaan sinne, missä lapset päivittäin kohdataan, päiväkoteihin ja kouluihin. Tukisimme myös näiden ammattilaisten työtä. Mä uskon tähän muutokseen. Mä oon kiertänyt eri puolilla Suomea, myös täällä kotimaakunnassa Varsinais-Suomessa ja nähnyt, että muutos on todella mahdollinen ja se ei ole tulevaisuutta, vaan se on totta jo tänään. Niin. Huomasin tässä juuri, että en hoksannut esittäytyä. Monet ehkä ovat jo oppineet tuntemaan. Olen Hanne Kalmari sosiaali- ja terveysministeriöstä ja LAPEn hankepäällikkö. Ja vieressäni minulla on työparini Katja Bergbacka, OKM:n LAPE-projektipäällikkö. Hyvää huomenta omastakin puolestani. Ministeri Saarikko tiivisti tuossa äskeisellä videollaan jotain hyvin olennaista LAPEsta. Hän sanoi, että keskeistä LAPEssa on yhdistää monen hienon ammattilaisen voimat yhteistyöhön siten, että lapsi pysyy keskiössä.
Olen täysin samaa mieltä. Se on jotain hyvin olennaista LAPEsta, että yhdistetään eri ammattilaisten, eri hallintokuntiin, eri ammatteihin kuuluvien ammattilaisten voimat yhteistyöhön lapsen ja perheen parhaaksi. Mutta täytyy sanoa, että se on ollut myös vaativa asia. Se on vaatinut paljon opettelua, paljon keskustelua ja vaatii edelleenkin. Meillä oli eilen ministeritapaaminen, LAPEen liittyvä ministeritapaaminen, jossa niin ikään käytiin hyvin tärkeää perustavanlaatuista keskustelua tähän eri hallintokuntien väliseen yhteistyöhön liittyen siihen, kuinka monella lailla haastavaa ja yhteistä ponnistelua, yhteistä tahtotilaa vaativaa on löytää se yhteinen lapsi ja pitää se keskiössä. Me Katjan kanssakin katsotaan asiaa ehkä toki toisaalta koko LAPE-kokonaisuuden näkökulmasta, mutta tietyllä lailla myös meidät on laitettu eri ministeriöihin, eri hallintokuntiin, niin hiukan eri näkökulmista. En tiedä, Katja, miten sulle? Me on myös aloitettu Katjan kanssa hiukan eri aikoina tultu LAPE-työhön mukaan. Ja meillä on senkin myötä varmaan vähän erilainen näköala LAPEen. Tiedän, minkälaisiin asioihin Katja olet kiinnittänyt huomiota noin OKM-näkökulmasta. Kiitos, Hanne. Tosiaankin OKM tuli tähän LAPE-hankkeeseen vähän myöhemmin mukaan kuin STM viime keväänä. Itse aloitin maaliskuun alussa projektipäällikkönä ja siihen liittyen tietysti se tuo jo yhden näkökulman, että ollaan virallisesti mukana vähän myöhemmin. Ja voisin sanoa, että sivistystoimen palvelujen näkökulmasta tässä LAPE-työssä tai LAPE-työkin näyttäytyy siitä näkökulmasta, että sivistystoimen palveluissa ollaan tekemisissä usein niiden kaikkien lasten ja nuorten kanssa. Lähes kaikki lapset osallistuvat varhaiskasvatukseen ja kaikki lapset ovat oppivelvollisia, ovat siellä peruskoulussa. Ja siitä näkökulmasta ollaan myös tässä LAPE-työssä mukana kaikilla lapsilla ja nuorilla. On oikeus osallistua varhaiskasvatukseen ja perusopetukseen ja tarvittaessa he saavat sitten sote-palveluista tukea. Ja tästä näkökulmasta vahvasti tehdään sitten yhteistyötä Hannenkin kanssa. Aivan. Tunnistan hyvin, viittasit siihen, että kun OKM on tullut tietyllä lailla hiukan myöhemmin tällä voimakkuudella, tällä vahvuudella, kun tällä hetkellä OKM:n hallinnon ala on LAPEssa mukana, niin se on tapahtunut vähän myöhemmin. Ja ehkä itse ajattelisin, että tämän hetken viisaudella ajatellen, niin se on ollut ehkä tietynlainen valuvika LAPEssa. Että tätä valmistelua on tehty asetelmassa, että LAPEen on hyvin vahvasti kirjoitettu sisälle sosiaali- ja terveyspalveluiden palvelurakenteiden kehittämistyötä. Ja sitten siellä on kehittämistyötä, joka on ehdottomasti niin sivistystoimen kuin sote-toimen yhteistä ja monen muidenkin yhteistyötä, työnä tehtävää kehittämistyötä lasten ja perheiden hyvinvoinnin eteen. Mutta ihan samassa mittakaavassa, kun LAPE-ohjelmaan, hankesuunnitelmaan on kirjoitettu sisälle sosiaali- ja terveyspalveluiden kehittämistyötä, niin sinne ei ole samalla lailla kirjoitettu sisään sivistystoimen palveluiden tai toiminnan kehittämistä. Ne on ehkä OKM:n toisissa kärkihankkeissa, muissa kehittämishankkeissa, jotka on siellä OKM:n puolella. Se on ehkä tuonut tähän tietynlaista vinoutta ja toki olen tunnistanut, niin kuin me kaikki ollaan tunnistanut, että tämä on vaatinut paljon yhteistä keskustelua myös täällä kansallisella tasolla, sen jonkun yhteisen ymmärryksen ja löytäminen. Ehkä välillä tuntuu, että kun olen aiemmin katsonut kentällä tehtävää asiakastyötä tai palveluita paljon lähempää asiakaspintaa, niin tuntuu, että se
yhteistyö sujuu melkein välillä paremmin siellä asiakastyön pinnassa kuin ehkä täällä kansallisella tasolla. Yhtä kaikki ajattelen, että kuten sanoin, että se yhteisen lapsen löytäminen, niin se on oppimis- ja sen oivaltamisprosessi. Sitä se on ollut ainakin itselleni ja tuntuu, että me ollaan tässä vaiheessa jossain pisteessä sen prosessin kanssa, mutta se prosessi ihan varmasti jatkuu. Itse näen sen sillä lailla, kun aina aika ajoin palaan takaisin vanhoihin, vanhempiin lapemateriaaleihin, että kuinka paljon se meidän ajatus on tämän matkan aikana joku muuttunut sieltä vuodesta 2015, kun Lapea on lähdetty valmistelemaan, tai vuodesta keväästä 2016, kun olen itse tullut tähän mukaan. Ja ihan varmasti, kun ollaan vuoden 2018 loppupuolella, niin se, mitä me tästä sanotetaan ja ajatellaan ja kirjoitetaan, niin on taas jo aika erinäköistä. Ehkä se, mitä, tiedä Katja, mitä sulle päällimmäisenä jäi mieleen eilisestä ministeritapaamisesta ja keskustelusta siinä, itselleni jäi ainakin hyvin rohkaiseva viesti, joka tuli molemmilta ministereiltä liittyen tähän yhteiseen keskusteluun, sen tarpeeseen ja sen käymiseen, että vaikka meillä on vielä jatkossakin haasteita ja meillä on parannettavaa tässä yhteisessä tekemisessä, niin me olemme tällä hetkelläkin jo tässä ylihallintokuntaisessa yhteistyössä pidemmällä kuin koskaan ennen. Joo, sama tunnelma jäi minulle myös siitä tapaamisesta ja pienin askelin olemme menossa eteenpäin tässä myös kansallisella tasolla yhteisessä työssä ja vielä on varmasti matkaa, mutta yhteinen tahtotila on kyllä vahva. Hyvää huomenta vaan kaikille. On ja upeita, oikeastaan, haluatko Hanne vielä tähän liittyen lisätä muuta vai mennäänkö ohjelmassa? Yllätys. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Tähän liittyy hyvin vahvasti seuraava puheenvuoro. Tuli mieleen se, että vaativa erityinen tuki esi- ja perusopetuksessa. Se koskettaa lapsia ja nuoria, joiden elämässä hyvin vahvasti on mukana niin sivistystoimen palvelujen vielä kuin sote-palvelujenkin ammattilaisista karkeasti 70% on poikia. Opetusneuvos Jussi Pihkala että jotain, kulttuuriministeriöstä. Jotain mielenkiintoista meillä on järjestelmässä.